Sitten kuitenkin Karvinen taistelee Sportin väreissä tuossa tilanteessa ja näin. Gröndahl lähtee avaamaan, mutta tuo avaus ja sitten välillä joutuu jopa Mika Järvinen puuttumaan tuohon peliin. Kovalla fyysisellä otteella lähdetään. Pitää ja keskellä, mutta siinä oli niin vahvasti pidettynä vastaavan sportpelaaja, ettei tuosta tilanteesta päässyt sitten ohjausta, mutta tässä vaiheessa Sportilla ihan raikasta ennakkoluulotonta yrittämistä, niin kuin tietysti harjoitusottelussa täytyy ollakin. Kyllä, mun mielestä molemmilla ja laidat on ryskynyt jo ihan kiitettävästi. Että ainakin avauserässä on ollut juuri sellaista meininkiä, mitä liigassa pitääkin nähdä. Ja sitten ei jäähyjä, näin arvoisat tuomarit ovat yhtä mieltä. Karvinen pistää oikeaan laitaan, nyt olisi pienen kynäilyn paikka, mutta kyllähän siellä sitten Brennan hoitelee näyttävästi jenkkipakki tuon tilanteen. Siitä tilanteesta ei sitten sen kummempaa siinä. Pistettiin miestä jäähän oikein kunnolla, mitään mahdollisuuksia. Siinä hivenen pieni muistutus siitä, kun puolustuksessa on Mike Brennan viime kaudella miehen tehot 7+7, eli 14. Erittäin hienosti Komulainen tuo kiekkoa tuolle ja se on maalissa. Näin Sport tekee tämän ottelun ensimmäisen maalin ja nähdäkseni Komulainen oli Jake Newton. Jake Newton, eli hän ohjasi sitä maalin edustalta ja tässä tuo tilanne nähdään vielä. Näinhän se on mies avopaikasta ja hienosti Newton pistää kiekon maaliin. Näin Sport johtaa 1-0, kun 6.45 on avaus erää jäljellä. Ja nyt tulee sitten Tuomas Vänttinen suurella kokemuksella ja voimalla tuohon tilanteeseen. Vänttiselle tuo kiekko kyllä vain kiekko ei pääse ampumaan ja nyt olisi jopa 2 minuutin paikka, mutta näin vaan tuomarit antaa pelin jatkoa. Ei taas vielä pisteistä pelata. Ei kuitenkaan, mutta kyllä tämä semmoisia henkisellä tasolla merkittäviä juttuja. Lukko viime kauden nelonen oli siis pronssiottelussa. Nyt sitten Kivirannalla paikka tuossa ja sitten Malkamäki loukkaantuneena tuolla. Armottomasti tuonne maalin sulle vaan ja nyt sitten ensimmäisiä valitettavia loukkaantumisia tässä vaiheessa. Toivotaan, ettei tuossa sen näyttää aika pahalta, että ettei vaan sama vammaa, mitä Malkamäellä oli jo viime kaudella. Vähän odottamattomia ratkaisuja ja tällaisia aika perus slaavityyppisiä ratkaisuja. Että ja siinä alkaa sitten ketjussa muiden kavereiden kanssa homma kulkee, mutta nyt tulee sitten 2-0 ja näyttävään tyyliin. Tässä nähdään Vänttisen esityö tähän tilanteeseen, pelimiehen esityö yhdellä kädellä. Ja siellä sitten Bertrand pistää kiekkoa sinne, minne se kuuluu. Ensimmäistä erää jäljellä 2.19 ja Sport johtaa 2-0. Puolisen minuuttia avauserää jäljellä, joten uskoisin vahvasti näin, ettei tässä niin kuin enää lähde Sport ainakaan yltiöpäiseen hyökkäykseen, ettei tule takaiskumaalia. Harjoitusotteluhan tämä on, mutta totta kai näissäkin haetaan sellaista tietynlaista paineensietokykyä. Komulainen ja sitten kiekko avautuu. Ja näin, sieltä sitten Erik Riska pistää irtokiekon sisään, kun 7 sekuntia jäi aikaa avauserästä. Riska pistää näyttävään tyyliin kiekkoa sinne, mikä kuuluu, ja Sportilla kyllä avauserä ihan huikeeta. Ylimielisen oloinen harhautus Newtonilta tuossa keskialueella. Ja Brennanin laukaus, ja nyt on jälleen tulossa sitten jäähy tässä tilanteessa. Korkea maila ja siitä Lukolle sitten toinen 2 minuuttia.
Sportin hyökkäys päässä ja ei sieltä oikein tahdo Nuori Laakso päästä lähtemään, estiä ei millään. 10 sekuntia vajaa sekin enää jäljellä ja nyt tullaan sitten keskialueella ja nyt tässä Otto vaiheessa. Karvinen ottaa jää. Ja Sportin ensimmäinen jäähy. Otto Karvinen, 2 minuuttia. Hyvä haistelu Filip Riiskalta. Filippi osaa. Niin ja jos puhutaan Luko poissaolijoista, niin onhan siellä tietysti Janne Niskala viivalta pois. Niin, totta kai pakki on vielä poissa. Ja niin kuin on poissa Vahalahti, Nurmi ja Canyon. Ja sieltä tulee sitten Järvinen torjuu eteen, mutta kyllä Sport tuosta tilanteesta kuitenkin selviää. Lukon ylivoimaa jäljellä 1.20. Ja täällä Kuparisaaren jäähallissa tulostaululla lukemat Sportille 3-0. Kaikki otetaan tiukasti pois ja Lukolla nyt todella vahva painostus tässä vaiheessa ja aivan avopaikka, mutta ei tuo summittainen Sport ei pääse noita alivoimalla pelanneita pelaajia vaihtamaan ja Lukko käyttää totta kai sitä hyödyksi. Järvisen loistava patjatorjunta tähän väliin ja toista erää. Jäljellä vajaa 8 minuuttia, kunnes sitten Vänttinen pääsee hivenen pelastamaan tätä tilannetta ja Sport pääsee vaihtamaan, mutta onko vaihto myöhässä tässä vaiheessa ja pahasti on. Lukko tulee välittömästi ja rokottaa tuon tilanteen. Hivenen vaihto myöhässä ja näin Lukko kaventaa. Maalin tekijä nähdäkseni oli numero 39 Olli Sipiläinen, kokenut. Ihan ei Gröndahli kerinnyt siihen. Ai. Siitä kiekko sitten kotiyleisön harmiksi lipsahtaa aina keskialueelle saakka. Komulainen, Manninen. Manninen jättää sitten Bernardille, joka lähtee nousuun. Pääseekö yli siniviivan? Siinä oli lähellä, että Manninen ei hölmöily itsellensä jäähyy. Että siinä vähän. Vähän takertu Koivistokaa yhteen tuossa viivalla. Edellisen kerran Sportin ylivoimahan nimenomaan meni tuohon jäähyyn. Ja Vänttinen on. Ja siitähän se peli kääntyikin sitten. Ja Komulainen kiekon kanssa tällä hetkellä keskialueen. Ja loistava syöttö Vänttiselle 4-1. Se oli niin sanottu koulumaali. Kyllä, en tiedä miten sai Vänttinen olla noin rauhassa ja asetella. Meni kyllä itse asiassa vähän Rasmus Rinteen piikkejä. Että. Näin, tilanne Sportille 4-1. Vähän happea tähän kolmanteen erään. Aika rohkeasti Virtanen otti tuossa pilarin käsikynkkään, että justiin istui 2 minuuttisen. Ja, no nyt lähtee pilarsi 2 minuuttiselle tuosta. Kävikö Slovakin hermoa vähän toi pieni kiinni pitäminen, niin. Ja Virtasen puolen vaihto, Virtanen nyt tuossa viivamiehenä. Yhdessä sitten Jaatisen kanssa. 4-2. 4-2 tästä välittömästi ylivoimasta. Lukko tuon tilanteen kuittaa. Se oli nimenomaan vielä Jesse Virtanen, että siinä. Joo. Lukko lapaan. Ja pukkaa tajäähyn tosta. Tässä tulee vielä mielenkiintoinen loppu, nimittäin tarkalleen ottaen 2.59 on ottelua jäljellä, kun 2 minuutin jäähyrangaistus. Pukka oli ehkä 7 sekuntia aikaisemmin ylimpänä miehenä Sportin hyökkäyksessä ja sitten ottaa jäähy oma maali edessä. Nopea kaveri. Ja Luko aikalis. Ja viimeinen minuutti samalla liikkeellä. Sport tulee tämän harjoitusottelun kyllä voittamaan, sieltä laukaus vielä
Tommilalta siniviivalta, se menee reippaasti yli. Sata mennään jopa puolustajan mailasta, mutta plekseihin Ahonen. Ja todella korkea. Se oli päivän korkein. Kupperi pesäpallotermein. Päivän korkein ehdottomasti. Mika Järvinen nappaa. Koppari ottaa kiinni. Näin. Lukko kavensi toisessa erässä ajassa 32-19. Olli Sipiläinen oli maalin tekijänä. Tuomas Vänttinen ajassa 3-28-4-1. Hetkeä myöhemmin Jesse Virtasen ylivoima maali. Kauko laukaus upposi Sportin verkkoihin ja näin ollaan vielä sitten lopullisesti lukemissa 5-2 Sportille. Se taas justiin keritään. Saa nähdä merkataanko tuota, mutta joka tapauksessa Sportille tämän harjoitusottelun voitto 5-2. No jos nopeasti katon, niin olisiko jäänyt joku 20 siihen, kun kiekko meni yli viiva, mutta katsotaan nyt merkataanko sitä ollenkaan. Niin, joskushan näissä harjoitusotteluissa on 5-2 ne muut. Joo, 5-2.